Kun me oltiin löydetty meille sopiva asunto, niin tuli ajankohtaiseksi miettiä sähkösopimusta. Ja värettä puolsi hinta, totta kai. Ja sen lisäksi siellä oli mahdollisuus valita vihreitä sähköä. Mulle on ympäristöasiat kuitenkin aika tärkeitä. Sitten siihen sähkösopimukseen kuului semmoinen huippulisä nimeltä avainturva. Kun mä oon välillä vähän semmoinen, että en tahallaan, mutta vahingossa ne avaimet saattaa unohtua. Ja oltiin tuolla Kuopion keskustassa kahvilassa, kun Atte sitten kysyi, että niin sulla on varmaan ne avaimet. Eihän mulla niitä ollut, että sitten piti lähteä soittamaan huoltoyhtiöön ja sen jälkeen lähetettiin tämä tosite eli kuitti vaan eteenpäin ja jonkin ajan kuluttua siitä saatiin sitten korvaus takaisin. Eli etenkin näin, kun itse opiskelen, niin tosi hyvä etu. Mainitsemisen arvoista on se, että niillä on mobiilisovellus Väppi, josta pystyy helposti seuraamaan omaa sähkön kulutusta ja niitä hintoja ja mihin menee. Ja jos haluaa itse vähän yrittää säästää, niin sieltä pystyy sitten katsomaan, että mitkä olisi ne kohdat. Ja visuaalinen ilme ja helppokäyttöisyys asiakkaana, jos tulee jotakin epäselvää tai haluaa varmistaa jotakin, niin helposti löytää ja hyvältäkin näyttää. Väre on nykyaikainen, tosi helppokäyttöinen. Asiakaspalvelussa ei ole mitään moitittavaa, sekin on mulle aina ollut tosi tärkeää, että vaikka kaikki muu toimisi, mutta asiakaspalvelu ei ole asiakaslähtöistä, niin en valitsisi. Ja tämäkin on kohdillaan Väreellä. Eli suosittelen.